tullaan vastaan, niin sydän pysähtyy, äijät äimistyy ja kaikki katsomaan kääntyy. Kuinka rytmikkäästi ne liikkuvat, sitä ei riitä kertomaan kuvat, sillä ne painovoimaa liikkeellään ummaa. Mieleen tulee tehdä kaikkea tuhmaa, kysyisinkö saanko pidellä niitä hetken aikaa? Kiitos, oho, kyllä näissä on taikaa. Kun niitä on pidellyt kerran käsissään, ei tavalliset riipparit tunnu missään. Ne säilyy kuin koripallo ja pomppii, kun ryhmä viskoo kiikeitä komppiin. Kerran käsissään, ei tavalliset riipparit tunnu missään. Ne säilyy kuin koripallo ja pomppii, kun ryhmä viskoo kiikeitä komppiin. Kun niitä on pidellyt kerran käsissään, ei tavalliset riipparit tunnu missään. Ne säilyy kuin koripallo ja pomppii, kun ryhmä viskoo kiikeitä komppiin. Sellaiset pitäisi olla likalla jokaisella, kun ne ihanasti eristeenä toimii ukkosella ilman silikonia. Valitsee anarkia, kokapa kaivaa tuhansia eri kuppikokoja. Ei muuta kuin kaikki likat samaan muotiin. Nyt tykää tekin tähän plastiseen nuottiin. Ei ole enää maassamme liikkoja rumia, kun sulotaan niin hirvittävästi arabikumia. Niitä on pidellyt kerran käsissään,